Säkin kun noin vilahtavaa. Tietäen niistä mikä tahansa olisi voinut olla. Se oikea. Asemalta kai kuivaa. Kuuluvusten tuoksuna jotain apureita se. Nousi kuitenkin kerran on kylissä aina. Lähdön matkalle jonnekin. Täti koitti kotiin vihdoinkin, ilta myöhällä mä rahustin ja oven aloin avata sovintaan. Se oli kuitenkaan ei totellut, ei syystä millään auennut. On usein elämässä hieman hankalaa. Se pistää miettimään, kun jotain yrittää ja silti ulos jää yksinään. Hyvä, kun käsiä yhteen. Hyvät naiset ja herrat, Vesa Matti Loiri. Vihdoinkin. Ei olisi mitenkään arvannut äskeisen Silkman meininkin perusteella tulevia lenkoja. Tuoret kiitokset. Te olette muuten aivan, excuse my French, saatanan hyvä yleisö. Ja näin kun yksi huolestunut äiti sulki lapseltaan korvat äsken. Se oli oikein. Mutta ei ole Crash-keikkaa ilman erään meidän suurimman, tai varmasti suurimman, eeppisen figuurin. Jotain cover-biisiä. Osittain se johtuu siitä, että me ollaan aika epävarmoja itsestämme ja koetaan, että me tarvitaan muiden biisejä. Ja siksi David Bowie, joka on meidän suuri
Ja me jätetään myös hänelle hyvästi tämän yhtyeen jälkeen, koska sitten se loppuu tähän Bowien imeskelykin. Mutta joka tapauksessa tässä on biisi, jota monet teistä on toivonut, että soittakaa se uudestaan. Ja näin me tehdään. Mä oon kirjoittanut toisen säkeistön A-osan tähän sanat tähän käteen. Jos joku ihmettelee tatuointia. Okei. Nyt tanssitaan niin, että koivut kaatuu, eikö totta? Siitä huolimatta me ollaan lopultakin saatu tää sampleri toimimaan. Ja me ollaan ranskaksi lauseen digital, joka tarkoittaa tietenkin analogista. Siitä huolimatta te voitte kaikki mukana laulaa tässä näin digital, jos A-duudesta lähtee. Tosi helppoa. No niin, jatketaan.